Popo, kerro mulle mitä tehdä sinun kaltaisellesi mulkulle, joka vaimoni tappaa ja lapseni raiskaa. Ihan tosta noin vaan vaihtamalla kaistaa. Jos otat etäjä ja toisinpäin, eikös TV:kin sitä jo sanonut näin? Mut mikä vittu sinä on kun se ei mene jakeluun? Kuka sulle löisi luun kurkkuun? Jos satut itsesi kännissä tappamaan, ajamaan autolla järven happamaan, niin älä jätkä hätäile, me emme surre. Kato sä oot disease ja järvi on kurre. Tuskin sua kuka muukaan suremaan jää, koska mies ajaa vaikka täynnä on pää. Eikö se nyt jo pikkuhiljaa valkene, että jos otat viinaa niin taksilla menee. 654 ratti Juopola on hyvä olla hän. Mulle ajavansa kuin Keke Roosberg, mutta tunnelma on eri kun on ala veri. Mutta rattijuoppo joutuu vaan vankilaan. Onko tämä oikein? Minä kysyn vaan, kai hiukan koirakin puolustaa saa. Paljon yhteistähän on juopolla ja koiralla. Molemmillahan on 4 jalkaa alla. Molempia lyhtypylväät kiinnostavat ja yhtä hyvin autoa ajavat. 654 rattijuopola on hyvä olla hän. Mulle ajavansa kuin Keke Roosberg, mutta tunnelma on eri kun on ala veri. Äsken mentiin kovaa ja meno oli